Tervetuloa seuraamaan Maanantai-klubin verkkolähetystä. Me ollaan ravintola Oivassa täällä kabinetissa yhteistyössä Lähiradion kanssa. Tänään keskustelemme sote-uudistuksen nykyvaiheesta. Tässä alussa valtakunnallisella tasolla ja sen jälkeen puhutaan vähemmisen vaikutuksista Helsinkiin. Sote-uudistus on varmaan suurin kuntien asemaa koskeva muutos sitten kunnallisen äänioikeuden. Ja siitä on keskusteltu kuitenkin yllättävän vähän näiden kuntavaalien alla. Maanantai-klubin paikkaa tätä aukkoa nyt tässä tunnin mittaisella keskustelulla. Meillä on täällä Sandra Hagman. Hän on seurannut uudistusta Vasemmistoliiton edustajana Helsingin sote-lautakunnassa ja myöskin sosiaalialan opettajana. Ja Terhi Peltokorpi, joka on kaupunginvaltuutettu ja työskentelee keskustapuolueen eduskuntaryhmän asiantuntijana sosiaali- ja terveyspolitiikassa. Sitten meillä on Reiju Vuorento, joka on Kuntaliiton senior advisor, seurannut myöskin pohjoismaisia sote-uudistuksia ja on sosiaalidemokraattien edustajana HUSin hallituksessa. Ja keskustelua vetää Yrjö Hakanen, joka on julkaissut 4 pamflettia sote-uudistuksen eri vaiheista. Ja hän on kuntavaaleissa ehdolla asukkaiden Helsinki-listalla. Tervetuloa oikein paljon. Kiitoksia. Ja hän oli Maria Malmström, jonka kanssa näitä maanantai-klubeja aina kuukauden ensimmäisenä maanantaina vedämme. Jos mä käytän nyt tätä vetäjän asemaa vähän hyväkseni ja nostan muutamia kysymyksiä, joita voitte kommentoida tai olla kommentoimatta, mutta se on sovittu sillä tavalla, että tässä tämmöinen avauskierros käydään, että kukin voi esittää vähän niitä perusarvioitaan sote-uudistuksesta sellaisena, kun se nyt näyttäytyy. Ja sen jälkeen katsotaan keskustelun myötä sitten, mihin mennään. Minulla tässä on oikeastaan koko sote-uudistuksen valmistelun ajan ihmetyttänyt se, että kaikki eduskuntapuolueet on olleet niin yksituumaisia siitä, että kaikki perustason sosiaali- ja terveydenhuollon palvelut on syytä siirtää järjestettäväksi kuntaa suurempaan yksikköön maakuntatasolle. Kyse on kuitenkin, jos näistä peruspalveluista puhutaan, niin pääosin sellaisista palveluista, joita järjestetään lähellä ihmisiä ja joissa mun mielestä on tärkeää se, että ne työntekijät tuntee sen alueen, ne palvelutarpeet, joita ihmisillä siellä on, että syntyy tällaisia pitkäjänteisiä hoito- ja hoivasuhteita, kyetään kehittämään kykyä ennaltaehkäisevään toimintaan ja myöskin ohjaamaan, päättämään asioista lähellä niin, että ihmiset pystyvät vaikuttamaan. Nyt tätä sosiaali- ja terveyspalvelujen siirtoa, peruspalvelujen siirtoa maakuntatasolla on perusteltu ennen muuta 2 asialla. Pääperustelut on liittynyt siihen, että sosiaalipalvelujen ja terveyspalvelujen integraatio edellyttää tällaista ja toisaalta, että kuntien hartiat on liian kapeat kantamaan taloudellista vastuuta. No mun näkökulmasta nämä on kumpikin aika ontuvia perusteluja. Jos ajatellaan peruspalveluja, niin siellähän se yhteys siis sosiaalipalvelujen ja terveydenhuollon välillä, niin sehän pitää rakentua siinä itse palvelutyössä lattiatasolla. Eli se on erilaisia oma lääkäri, oma hoitaja, oma sosiaaliohjaaja, tiimejä, moniammatillista yhteistyötä, eikä niinkään ratkaisevassa määrin hallinnon yhdistämistä. Oikeastaan Helsinki on niin kuin
tässä suhteessa kuvaava esimerkki. Helsingissä sosiaalivirasto ja terveysvirasto yhdistettiin vuonna 2013. Mä en usko, että kukaan käyttää Helsinkiä esimerkkinä siitä, miten hyvin palvelun ketjut toimii ja kuinka ketään ei palvotella. Eli tämä hallinnon keskittäminen ei sinänsä täälläkään ole ratkaissut asiaa. No, nyt sitten kun tämän hallituksen esityksen mukaan rahoitusvastuu siirtyy pääosin valtiolle, niin voi kysyä, että minkä ihmeen takia itse palvelun toteuttamistavan osalta tämä kysymys kuntien taloudellisesta kantokyvystä pitäisi olla ratkaiseva tekijä. Miksei valtio voi yhtä hyvin rahoittaa peruspalveluja, joita järjestää kunta. Rahoituksen vahvistamisen sijasta tämä sote-uudistus itse asiassa ennen muuta sitoo palvelujen järjestäjät tiukemmin sosiaali- ja terveysministeriön ja valtiovarainministeriön ohjaukseen, eli juuri niihin tahoihin, jotka on 90-luvulta alkaen leikannut näiden palvelujen rahoitusta tai vähintäänkin karsineet sen niiden menojen kasvua. Nyttenkin tämän uudistuksen osalta, vaikka siinä ei ole sellaisia tavoitteita kuin Sipilän hallituksen aikana julkilausuttiin menojen karsimisesta, niin tavoitteena on kuitenkin, ja niissä laskelmissa näkyy, että tämän alkuvaiheen jälkeen tarkoitus on saada menokehitystä supistettua siitä, mitä se muuten olisi, miljardilla joidenkin käyrien mukaan puolella toista. Ja nämä on tietysti hyvin vaikea arvioida, koska tilanteet ja tarpeet ja muuttuu, mutta mun mielestä tässä tullaan siis toiseen isoon ongelmaan, eli Suomessa on näihin palveluihin tarvittaisi lisää rahaa. Ei vaan vastaamaan jonkunlaista kustannusten nousua, vaan ottamaan huomioon se, että meillä on lähtötaso liian matala. Meillä on koronapandemian aikana syntynyt hoito- ja hoivavelkaa. Meillä on väestörakenteen muutos ja muuta tekijöitä, lääke- ja teknologiakehitystä myöten, jotka aiheuttaa sen, että menot tulee väijäämättä lisääntymään, jos halutaan huolehtia niistä palvelutarpeista, joita on. Eli nämä kaksi perusongelmaa, asukkaiden vaikutusmahdollisuuksien heikentyminen peruspalveluihin ja rahoituksen riittämättömyys, on mun silmämäärässä arvioinnissa hyvin keskeisiä. Ja itse asiassa ne voimistaa todennäköisimmin paineita siihen, että lähipalveluja aletaan myöhemmin karsia ja asiakasmaksuja aletaan nostaa. Eli palveluun pääsyn helpottamisen sijasta on vähintäänkin vakava uhka siitä, että palvelujen saatavuus ja eriarvoisuus, saatavuus vaikeutuu ja eriarvoisuus lisääntyy. Ja mä pidän tärkeänä sitä, että vielä tässäkin vaiheessa puhutaan myös siitä, voidaanko tätä uudistusesitystä muuttaa, vaikka sillä on eduskunnan enemmistön tuki ja vaikka siinä on vältetty perustuslain pahimmat karikot. Voidaanko esittää sellaisia vaihtoehtoja, jotka olis omiaan tuottamaan paremmat palvelut ja paremman palvelujen saatavuuden. Ja silloin mulla on siinä kolme pointtia. Ensimmäinen on se, että perustason palvelut säilytetään kuntien järjestettävänä pääosin myös kuntien itse tuottamina ja että pienet kunnat voi nykyäänkin niin sitten luoda yhteistoimintamalleja, jolla ne sen tekee. Ja toiseksi tasokorotus rahoitukseen.
joka siirtyy pääosin valtion vastuulle. Ja kolmanneksi katsotaan, miten nämä erikoistason palvelut järjestetään maakuntien tai hyvinvointialueen tai jonkun muun nimisen systeemin puitteissa. Ja siinä on se suurin ekonomia, joka tuottaa etuja. No, nämä olivat tietysti vähän yksioikoisia, koska on valtava uudistus. Toista 1000 sivua pelkästään lakiesityksiä ja kymmeniä ja satoja asioita, joihin tämä vaikuttaa ja joista tämä riippuu. Mutta mennäänkö me nyt eteenpäin? Lähdetäänkö? No, Reijo, ole hyvä. Okei, kiitoksia johdannosta ja mukava olla täällä Oivassa, tuttu paikka sinänsä. Sen verran taustaa, että mä oon ollut aikanaan olin tuolla Matti Vanhasen hallituksessa, silloin kun Eero Heinäluoma oli valtiovarainministerinä, niin sain olla hänen talouspoliittinen erityisavustaja ja sitten mitä paras hankkeen pääsihteeri. Silloinhan koitettiin saada kuntauudistuksia ja lähtökohta oli, että muodostettaisiin tällaisia 20 000 yksikköä, jossa olisi perusterveydenhuolto ja siihen läheisesti liittyvä sosiaalitoimi. Seurauksella, että 101 kuntaa saatiin liitettyä. Sen jälkeen tuli sitten hallitukset vaihto, tuli tämä kuntayhtymä. Pohjainen esitys, jossa oli 19 kuntayhtymää, joista 5 sitten ei täyttänyt tätä riittävää itsehallintoa. Siis kuntalaiset, kysymys ei ole kunnan itsehallinnosta, vaan kuntalaisen itsehallinnosta. Se ei ollut riittävän vahva, koska tänne kuntayhtymään oltiin laittamassa liikaa tavaraa. Sen jälkeen sitten nämä vinot on kasvaneet ja nyt ollaan yli 1000 sivussa ja ollaan tällaisessa maakuntapohjaisessa järjestelmässä, jollaista, toten sen ei oikeastaan niin Länsi-Euroopasta löydy mistään. Ja itse olen saanut myöskin, kun olen ollut näissä kuntatalousasioissa ja hallinnon asioissa, Kuntaliitossa ja muutenkin pitkään mukana tehnyt niistä elämäntyöni, niin saanut myöskin asua ja olla tuolla ja opiskella tuolla Tukholmassa. Ja väitän, että kohtuullisen hyvin tunnen nämä pohjoismaiset järjestelmät. Ja nyt kun helmikuussa VM teki tämän oman kysymyksensä, että onko Suomi edelleen pohjoismainen hyvinvointivaltio, niin mä kirjoitin siitä tällaisen 5-osaisen sarjan, joka on mun sivuillakin, josta viimeinen osa käsittelee näitä sote-uudistuksia Pohjoismaissa. Ja kun pohditaan niin kuin sitä, että mikä on pohjoismainen hyvinvointimalli, mihin se perustuu, mikä on sen historia, miten sitä viedään eteenpäin, niin talouden osaltahan siinä on niin kuin yksi semmoinen peruselementti, ja se on se, että talouden ja työnjaon, että valtio hoitaa niin kuin yli pitkälti tehtävät, jotka liittyy kansalaisten turvallisuuteen, sitten tulonsiirtoihin ja muihin sellaisiin tehtäviin, jotka eivät ole niinkään lähellä ihmistä. Ja se liittyy myös talouteen sillä lailla, että pohjoismaisessa mallissa valtio kerää omat rahansa kulutuksesta, eli lähinnä Suomessakin arvonlisävero on ylivoimaisesti suurin tulonlähde. Ja sitten ansiotulojen verotus menee paikallishallinnon toimintojen rahoitukseen. Ja sitten toinen niin kuin iso periaate on se, että lähipalvelut ovat lähellä ihmistä. Erityispalveluja keskitetään. Se on kaikkialla Tanskassa, Norjassa, Ruotsissa. Ja täytyy muistaa, että yhdessäkään Pohjoismaissa ei keskustella sotesta. Ruotsissakin on Hälso och sjukvård ja sitten on vård och omsorg, eli ne asiat, jotka on lähellä ihmistä, joita voidaan hoitaa päätöksenteon osalta. Niitä on esimerkiksi sosiaalitoimi, sosiaalityö, päihdehuolto, lastensuojelu ja näin edespäin. Jos katsoo vaikka Ruotsin esitystä, niillä on oma Effective Ward-niminen komiteamietintö, jonka perusteella viedään Ruotsin sotea eteenpäin, niin siinä tarkoituksena on, nyt kun näillä uusilla alueilla, entisillä maakäräjillä on terveydenhuollon vastuu, niin sieltä siirretään osa perusterveydenhuoltoa kuntiin vahvistamaan kuntien vastuulla olevia vanhuspalveluja, ja näin saadaan niin kuin, tätä läheisyyttä vietyä eteenpäin. Ja tähän liittyy myöskin tämä EU:n subsidiariteettiperiaate, että palvelut pitää olla mahdollisimman lähellä.
Ja näitä periaatteita, jos noudatetaan, niin tämä suomalainen malli, joka siis lähtee siitä, että ne jotka palvelut, jotka ovat ihmisiä lähellä, niin ne siirretään nykyistä kaupungissa tämmöiseen uuteen hallintotoimijaan, jota nyt kutsutaan maakunnaksi tai hyvinvointialueeksi tai muut tällaisiksi. Niin mun johtopäätös on se, että jos näin menetellään, niin Suomi ottaa ison askeleen pois tästä pohjoismaista hyvinvointimallista, jonka nimeen kaikki poliitikotkin yleensä voimakkaasti sitten ikään kuin sanovat sitä tukevansa näin korulauteessa, mutta sitten kun tulee itse asiassa niin toiminta, niin tilanne on aika lailla toisen näköinen. Et en näe tässä niin kuin toiminnallisesti enkä taloudellisesti kovin paljon mieltä. Jos lähdetään niin kuin menemään ihminen edelleen, niin kyllä se yleensä ajatus on se, että ensin katsotaan, että mikä taho on paras hoitamaan jonkun asian ja mikä taho on hoitamaan jonkun toisen asian, niin sitten niiden välillä luodaan kannustimia, niin kuin esimerkiksi Tanskassa. Ja kaikissa muissa Pohjoismaissa vahvistetaan kunnan asemaa ja sitten luodaan näille erityispalveluille omat tapansa toimia. Esimerkiksi Tanska tavoittelee tämmöistä 20 supersairaalaa, ja sitten kuntien vastuulla on käytännössä kaikki toiminta. Työllisyydenhoitoa myöten ei ole mitään Kelaa, ei ole mitään TE-toimistoa. Passikin haetaan omasta kotikunnasta. Ja tämä on niin kuin se Pohjoismaiden mallin ydin, eli ne asiat, jotka on lähellä ihmistä, jotka liittyy siihen. Puhutaan integraatiosta. Otetaan vaikka vanhuspalvelut. Mikä on vanhuspalvelujen suhde vaikka erikoissairaanhoitoon tai sitten asumiseen, liikenteeseen, kulttuuriin, vapaa-aikaan, jotka kuitenkin jää tänne kuntien vastuulla. Sitten me ollaan niin kuin tällaisissa rajapintaseminaareissa ja konsultit kiittää, kun pohditaan, että meidän pitää saada niin kuin joustavasti yhteistyö menemään ja näin edespäin. Mä oon vähän Ylien kanssa niin kuin samoilla linjoilla siinä, että tässä ollaan ottamassa askel kauemmaksi siitä ajatuksesta, että nämä päätöksenteko pitäisi olla lähellä ihmistä. Mä olin tuolla paras hankkeessa, saatiin 101 kuntaa kuntarakennetta tiivistettyä. Nyt se on unohdettu. Mikä tässä on niin kuin kritisoi, sanotaan Lauri Lyly tai Vantaan kaupunginjohtaja Ritva Viljanen ja näin edespäin, jotka katsoivat, että niiltä niin kuin viedään voimakkaasti myöskin elinvoimaa. Niin pienet kunnat sen sijaan on erittäin tyytyväisiä. Niin ne on niin kuin ikään kuin otettu niiden harteilta pois tämmöinen asia, että tarvitsisi lähteä yhdessä hakemaan niitä hartioita. Puhutaan kuntaa vahvemmista. Meillä on Luhanka, jossa on 800 000 asukasta. Sitten on vaikka Espoo, jossa on kohta 300 000 asukasta. Mutta Espoo ei saa itse hoitaa edes omia vanhuksiaan. Sen sijaan 70 000 asukkaan Keski-Pohjan vaan kyllä voi näin. Niin en oikein tiedä, että Suomi on iso maa harvaan asuttu, niin miksi sitten pitää olla niin kuin samanlainen tapa hoitaa kaikkialla. Mä itse sain olla mukana silloin, kun SDP tätä omaa malliaan kehitteli. Ja mun ajatus oli se, että tällainen voisi niin kuin jollain lailla ehkä mennä itse enää tätä tarpeellisena sillä ehdolla, että nämä alueen kunnat ja alue maakunta voisivat keskenään sopia vastuusta, velvoitteista ja työnjaosta niin, että myöskin Turku ja Tampere voisivat itse hoitaa omia kuntalaisia, koska ei ne kunnat sieltä kuitenkaan mihinkään muuta. Sitten on vielä tämä, niin kuin, otetaan jos käytännön asia, että työllisyysvelvoitteita heitetään kunnille, kun nämä kuntakokeilut ja sitten muutaman vuoden kuluttua pitäisi olla pysyvä malli, koska erityisesti vaikeasti työllistettäviä. Ja kun katsoo näitä aikaisempia kuntakokeiluita vaikka Vantaalta, niin nimenomaan sosiaalitoimi on yksi merkittävä tekijä siinä, että saadaan ikään kuin toimenpiteitä, joilla voidaan pitkäaikaistyöttömiä ja niiden työmarkkinakelpoisuutta nostaa niin, että jossain vaiheessa on niin kuin valmiimpia avoimille työmarkkinoille. Sitten siirretään velvoitteita, mutta tavallaan niin kuin siihen liittyviä välineitä siirretään taas kunnasta pois tänne hyvinvointialueelle. Ja taas keskustellaan siitä, että kuinka me saadaan tätä koordinaatiota. Erikoissairaanhoito on mielenkiintoinen kysymys. Mä oon ollut pitkään tuolla HUSissa luottamushenkilönä. Mä tunnen paljon näitä erikoisalueiden johtajia.
tiedän täsmälleen, että niiden yhtymäpinnat on enemmän tuonne Karolinskaan, Kööpenhaminan keskussairaalaan, Berliiniin, ympäri maailmaa ja näin edespäin. Ei siihen kokonaisuuteen, mikä nyt aikanaan se saatiin yhdistettyä Helsingin ja Uudenmaan sairaanhoitopiiri, nyt se toimii tehokkaasti, nyt se ollaan laittamassa viiteen osaan. Siihen kokonaisuuteen ei tarvitse tuoda näiden ihmisten lähipalveluita. Se täytyy olla keskitetty niin, että se on hyvä toimiva ja HUS on maailman luokan tuhansissa sairaaloissa listalla 27 tällä hetkellä. Ja ihan varmaan siitä, että jos nämä pienen tällaisena lävitse, niin tämä sijoitus tulee kyllä mukaan. Mutta tässä näin niin kuin lyhyen kaavan mukaan pieni johdanto. Perhillä on nyt kiitollinen tehtävä tästä heti jatkamaan. Joo, kiitos ja kiitos ensinnäkin Yrjölle tilaisuuden järjestämisestä yhdessä Laajan taustajoukon kanssa ja kutsusta tänne on tosi mukava olla paikalla. Ja tässä tietenkin, niin kuin edellisestä puheenvuorostakin kuulin, niin me puhutaan valtavan isosta asiasta. Ja tässä on erittäin paljon erilaisia näkökulmia, joita voisi ottaa esille. Mutta ensinnäkin niin mä mietin sitä, että kun tavallinen ihminen miettii tätä sote-uudistusta, niin eihän hän mieti niitä hallintorakenteita niinkään. Hän miettii ennen kaikkea sosiaali- ja terveyspalveluiden saatavuutta siellä omalla kohdallaan, miten hän itse saa niitä palveluita tai miten hänen läheinen saa niitä palveluita. Esimerkiksi minkälaista hoitoa hänen ikääntynyt äitinsä tai isänsä, ikääntynyt isovanhempansa saa tai minkälaista hoitoa hänen lapsensa saavat. Tarvitseeko lapsille ottaa sairausvakuutusta, joiden määrä on kasvanut hurjasti? Miten, jos ei itse ole työelämässä, on vaikka freelancerina tai tutkijana tai tekee pätkätöitä eikä ole työterveyshuolto, joka on hyvin laaja ja kattaisi kaiken erikoissairaanhoidon niin osalla työntekijöistä on, että miten minä saan ne palvelut siinä tilanteessa, jos tarvitsen itse niitä palveluita. Sehän on se lähtökohta, josta tavallinen ihminen näitä sote-palveluita ajattelee. Ja nyt kun me puhutaan nyt tästä sote-uudistusta, niin mehän puhutaan enemmänkin siitä hallinnon taso-uudistamisesta. Ja esimerkiksi eduskunnassakin, kun tätä keskustelua käydään, niin sehän pitkälti keskittyy tähän hallinnon tasoon. Ja kun Yrjö tuossa puhut juuri sitä, että miten se integraatio esimerkiksi toteutuu sitten siellä uudessa sote-maailmassa, uusi lainsäädäntö astuu voimaan. Me nimittäin nyt ensimmäistä kertaa uskon, että me ollaan siinä tilanteessa, että tämä menee eduskunnassa läpi. Että aiemminhan tätä on usean kertaa yritetty ja olen itsekin ollut kansanedustajana pari otteeseen eri vaiheissa. Ja muun muassa silloin muutama vaalikausi sitten, kun valiokunnassa yritettiin ihan loppuvaalikaudesta viedä uudistusta läpi ja silloinhan lähdettiin vähän etenemään tähän maakuntahallintosuuntaan. Perustuslakivaliokunnan lausunnot oli sellaisia, että oli löydettävä ratkaisua, joka olisi sekä demokraattinen että riittävän vahva kantamaan harteillaan sen palveluiden järjestämisen ja rahoittamisen painoa. Ja tässä on niin kuin vuosien saatossa, niin kuin tuossa äsken kuulimme, niin lähdetty hyvin monenlaisia reittejä etenemään ja erilaisia vaihtoehtoja kokeiltu. Perustuslakivaliokunnassa monesti osa näistä vaihtoehdosta on kaatunut ja on todettu eri syistä, että niitä ei voida Suomen perustuslakiolosuhteissa toteuttaa. Sehän meidän pitää aina muistaa, että kun Reijo tuossa vertasi muihin maihin, niin jokaisessa maassa ensinnäkin historia on erilainen, on kehittynyt erilainen palvelujärjestelmä ja sitten myös lainsäädäntö on osittain erilaista. Ja myös maantiede on kovin erilaista. Et esimerkiksi Tanskaan kun verrataan, niin Tanska ja Suomi on ihan jo maantieteellisesti niin kohtuullisen erilaisia. Väkimäärä on Suomessa paljon isommalla alueella ja meillä pienet kunnat esimerkiksi eri puolilla Suomea, tuolla Itä-Suomessa ja Pohjassa erityisesti, niin etäisyydet voi olla hyvinkin pitkät ja väestörakenne on niin kovin toisenlainen kuin esimerkiksi täällä pääkaupunkiseudulla. Ja sehän on tietenkin niin tunnustettava tosiasia, että kun lainsäädäntöä tehdään, ja jos tehdään yksi malli koko maahan, niin se, miten se palvelee siellä paikallisesti, niin sitten siellä paikallisesti pitää voida ja kyetä sovellutuksia, jotka mahdollistaa sen, että perustuslain takaamat yhdenvertaiset palvelut kyetään turvaamaan koko maassa kaikille niille kansalaisille. Asuu sitten Iisalmessa tai asuu Kittilässä tai asuu Helsingissä tai Tampereella. Ja ne kysymykset, mitä siellä arjessa kohdataan, ne on hyvin erilaisia. Et esimerkiksi tuolla maaseudulla pienissä kunnissa, niin kyllä mä näen niin tässä sote-uudistuksessa nyt niin erittäin isona vahvuutena sen, että kun me puhutaan näistä laajemmista hartioista,
niin se ei ole laajempi hartia pelkästään siinä, että tarjoaa palveluita, mutta se on esimerkiksi työnantajana, kun rekrytoidaan työntekijöitä, niin siinä on aika iso merkitys sillä, että onko kysymyksessä vanhempana mukaan Kinnua tai onko kysymyksessä sitten isompi maakunta, joka rekrytoi työntekijöitä. Isommalla työnantajalla on mahdollisuus aivan eri tavalla henkilöstöä tukea siinä työssä, kouluttaa henkilöstöä, ja siellä on henkilöstöllä niin kollegoita, joilta on niin mahdollista saada kollegiaalista tukea. Ja tällä hetkellä tämä ei meidän kaikissa pienissä kunnissa toteudu. Ja meillä osa kunnista tekee palveluja kuntayhtymien kautta, niin kuin Reijo tuossa viittasi kuntayhtymiin, ja erittäin hyviä malleja on jopa olemassa. Ja meillähän osa maakunnista on itse asiassa tällä hetkellä toimii niin kuin uuden lainsäädännön mukaisesti tietyllä tavalla, mutta kuntayhtymämallilla. Mutta tässähän meillä jää se suora demokratia toteutumatta, minkä uusi lainsäädäntö sitten tuo mukana. Eli jatkossa ihmiset voivat suoraan äänestää lukuottamatta HUSia valtuustoihin. Edustajat, jotka sitten päättävät niistä sote-valtuustoista. Ja mä en ajattele itse niin, että ne karkaavat kauaksi, vaan itse asiassa voidaan ajatella jopa niin, että se tulee lähemmäksi ihmistä, kun hänellä on suoraan mahdollisuus vaikuttaa, ketä sinne valitaan päättämään niistä sosiaali- ja terveyspalveluista. Toisin kuin tällä hetkellä kuntayhtymissä, sairaanhoitopiireissä, niin se on kaikki välillisesti valittuja luottamushenkilöitä. Voi olla jopa luottamushenkilöitä, jotka eivät koskaan aseta itseään ehdolle vaaleissa ja ihmisten arvioitavaksi ja punnittavaksi. Että heillä ei tavallaan sellaista suoraa vastuuta ole myöskään äänestäjille siitä, että mitä päätöksiä he tekevät. No tietenkin nytkin, jos ajattelee, että itse en olisi esimerkiksi kuntavaaleissa ehdokkaana, niin olisi voinut ajatella, että 4 vuotta olisi voinut tehdä päätöksiä, joista ei sitten suoraan olisi enää vastuussa ja laittaisi itseään arvioitavaksi. Mutta niin kuin kuitenkin siinä on se puolue myös taustalla ja se, että siellä on ne tietyn puolueen valitseman tietysti. No sitten jos verrataan viime vaalikauteen, niin on ollut yhden maanantai-klubitilaisuudessa, jossa viime vaalikaudella puolustin silloista sote-mallia. Ja on todettava, että kyllähän nyt on tämä malli, jota nyt viedään eteenpäin, on huomattavasti parempi kuin mitä viime vaalikaudella eteenpäin viety malli. Että tässähän selkeästi kuitenkin vastuu on julkisella ja myös se tuottamisvastuu on niin selkeämmin julkisella. Yksityistä voidaan käyttää ja kolmannen sektorin. Esimerkiksi järjestöt monet tuottaa todella hyviä palveluita, joita meillä ei kaikki olisi edes julkinen tällä hetkellä tuotakaan. Mutta se, mitä perustuslakivaliokunta linjasi, että julkisella pitää olla kaikissa mahdollisissa tilanteissa edellytykset huolehtia siitä, että ne palvelut on järjestettävissä ja jokaisella saatavissa, niin se on myös erittäin tärkeä linjaus. Eli oli mikä tahansa, niin siihen, että esimerkiksi joku yritys kaatuu, niin siihen ei kaadu ihmisten yhdenvertainen oikeus saada palvelua. Tässä nyt muutamia näkökulmia näin käyttöön. Kiitos. Ja. Kiitos ja kiitos kutsusta ensinnäkin. Ja kivaa nyt tässä sitten kaikkien näiden puheenvuorojen jälkeen, kun ajatuksia pumppii päässä aika monta, niin yrittää koota sitten se, mitä ehkä lähtökohtaisesti tästä ajattelin teille kertoa. Mutta tässä ehkä niin kuin tämä meidän rivistö meni silleen, että sieltä ylätasolta ja näistä hallinnollisista rakenteista sitten Terhin puheenvuorossa päästiin siihen ihmiseen itsensä. Ja mä ehkä niin kuin itse katson sitä just sieltä niin kuin käyttäjän näkökulmasta kanssa, että mitä se tarkoittaa. Ja sitten myös tämä näkökulma, että me helposti ollaan täällä hyvin Helsingin keskeisiä, kun me puhutaan näistä, että no kyllähän se kunta, jossa saisi rahaa, niin sitten voisi tuottaa näitä palveluita, niin kuin Yrjö toi esille, niin sit siinä unohtuu just se, että meillä on näitä 600 asukkaan lukankoja ja muita pohjois-savolaisia parin tuhannen ihmisen kuntia, joissa sellainen ei ole vain yksinkertaisesti mahdollista. Ja mä nyt ehkä nappaan näistä, mitä te sanoitte, eikä niinkään seuraa, mutta mitä ajattelin. Eli tämä integraation vähättely, niin kuin merkittävyyden vähättely, mitä oli kans vähän kuulevina niin tuossa aikaisemmissa puheenvuoroissa, niin se ei todellakaan ole sellainen asia, mitä niin kuin olisi syytä väheksyä, vaan se ajatus, että ihminen on sen omine tarpeinensa siinä keskiössä, kun me ruvetaan suunnittelemaan hänelle palveluita tai muita. Siihen tarvitaan sitä moniammatillista, monitoimijaista tiimiä ja tällaista moniammatillista ymmärrystä. Ja sitä sitten pystytään näillä tämmöisissä isommissa kokonaisuuksissa, niin kuin nämä olisivat nämä maakunnat, tarjoamaan myös niillä alueilla, missä on pikkukuntia.
ja yksittäinen kunta ei tällaisesta pystyisi huolehtimaan. Tosi täysin samaa mieltä tästä Terhin esiin nostamasta demokratiavajekysymyksestä, mikä meillä on nyt tällä hetkellä näissä kuntayhtymämalleissa, joihin ikään kuin pakolta on jouduttu. Sama on myös, mitä tämä on aiheuttanut, tämä pitkittynyt sote-uudistuksen niin kuin tekeminen, niin on aiheuttanut sitä, että monet kunnat on päätynyt näihin pakko-yksityistämisiin, että ei ole enää ne omat harteet riittänyt, niin sitten on voitu koko kunnan sote-palvelut laittaa jonkun yksittäisen toimijan bisnekseksi. Että mä niin kuin haluaisin katsoa, että aina löytyy valuvikoja, aina löytyy jotain, mistä voidaan niillittää, ja tätähän voidaan nyt niin kuin siis todellakin tämä vielä pöydällä ja keskustellaan, mutta kun me ollaan demokratia, ja meillä on monta puoluetta ja monta näkyä, niin meidän on pakko löytää niin kuin jonkinlaisia kompromisseja. Ja siinä mielessä mä niin kuin ainakin ilolla olen katsonut tätä uutta sote-uudistusesitystä. Että nyt tällä valtuustokaudella me ollaan päästy lausumaan jo siitä edellisen eduskuntaesityksestä. Ja sehän oli aivan järkyttävä. Ja siinä olisi nimenomaan menty tähän pakko-yksityistämiseen. Meininki ja muuta, ja siitä on iloinen, että esimerkiksi Helsingin sote-lautakunnassa silloin näytettiin kyllä kovasti yhdessä rintamassa, no kokoomus ei ollut siinä, mutta muuten, että tällainen ei ole se keino, millä me lähdetään ratkaisemaan tätä isoa sosiaali- ja terveydenhuollon ongelmaa, mitä meillä on. Eli keskeistä mun mielestä tässä uudessa uudistusideassa on se, että me päästään sinne nimenomaan sinne perustasolle tuomaan lisää paukkuja. Sinne saadaan enemmän rahoitusta, sinne saadaan sitä moniammatillista osaamista. Ja että nämä pienet kunnat, joissa on paljon ikääntynyttä väestöä, vähän niitä verotuloja, niin eivät sitten, että siellä eivät asukkaat sen takia kärsi. Me myös tällä hetkellä kärsitään valtakunnallisesti myös siellä Helsingissä henkilöstön saatavuusongelmista. Ja tämäkin on niin kuin keskeinen asia, että me pystytään tällaisella maakuntatasolla paljon paremmin huolehtimaan siitä, että myös niissä pikkukunnissa voi ihminen saada esimerkiksi omiin päihdettä mielenterveysongelmiinsa apua, mitä välttämättä sellaista ammattilaisuutta ei vaan ole yksinkertaisesti saatavilla tällä hetkellä. Että tässä on niin kuin monta sellaista pienen ihmisen elämää helpottavaa asiaa, tai se, että meillä ei pääse terveyskeskuslääkärille. Ja meillä on, vaikka me halutaan, tämä on myös kiva keskustelu, tämä Reijon esille tuoma niin kuin hyvinvointivaltioajatus, että ollaan me pohjoismainen hyvinvointivaltio ensinnäkään. Mutta itse jotenkin niin kuin sitäkin dikkailisin katsoa sitten käytännön näkökulmasta, että joo todellakin, että jos meillä ihmiset eivät pääse terveyslääkärin pakeille, ja että se onkin itse asiassa hyvin luokkasidonnaista, että jos sä olet työssä ja sulla on työterveyshuolto, silloin sä olet niiden hyvien palveluiden äärellä, voit varata itsellesi spesialistille ajan, jos sun lapsilla on vakuutus, voi viedä heidät samana päivänä muutaman tunnin varoitusajalla sen asian lastentautien lääkärille tai muuta. Mutta jos olet kunnan palveluiden varassa, niin sä joudut ottamaan niitä viikkoja jopa yli kuukauden. Ja paljon pidempääkin, mutta niin kiireettömän hoidon edessä. Eli mulla on oikeasti sellaisessa asiassa, että meidän pitää vaan tämän ratkaista. Ja mä oon hyvin toiveikas sen suhteen, että tämä tällä kerralla olisi menossa läpi nyt 15 vuoden yrittämisen jälkeen. Ja oikeasti meillä on niin monia isoja elementtejä tässä, että meillä ei ole niin kuin aikaa enää tätä lähteä seuraavalle kaudelle odottelemaan, mä näkisin. Mutta sitten musta olisi kiva myös puhua näistä rahoitushommista ja maakuntaverotuksesta ja muusta, mutta niihin varmaan mennäänkin tässä meidän keskustelussa. Mutta näen tietysti näin helsinkiläisenä ja muutenkin sen, näen siinä niin kuin ongelmia, mutta näen sen valtakunnallisesti taas erittäin tärkeänä asiana, että esimerkiksi koko kotiseutuni Pohjois-Karjala, jossa on hoidettu hyvin sairasta ja vanhaa väestöä täysin niin kuin valtakunnallisesti katsottuna niin alihintaan verrattuna mitä resursseja muissa paikoissa laitettu, että saadaan tällaisia asioita sitten kompensoitua. Mutta pitkällä, jotta tämä voidaan viedä läpi, niin me tarvitaan myös kuitenkin se maakuntaverotus, joka sitten mahdollistaa sen, että nämä voidaan tehdä, että se rahoituspohja on sitten oikeasti sillä lailla mietitty kunnolla. Helsinkihän olisi tosissaan tällaisessa valtionrahoitusmallissa kärsiä puolella, että ne millä lailla tässä on päätetty sitä rahaa jakoperusteita tehdä, ne millä lailla niin kun ottaa huomioon me Helsingin tarpeita, ja tästä me lausuttiin kyllä valtakuntana, niin vaikka muuten oltiin hyvin myötämielisiä itse uudistusta kohtaan, mutta
esimerkiksi meidän väestön moninaisuus tai että se, että me asutaan tiiviisti, huomattiin tämän koronakriisin myötä esimerkiksi sen vaikutus siihen, että miten kriisiytynyt meinaset oli terveydenhuolto sen takia, niin tällaisia asioita ei tässä valtionrahoitusmallissa nyt oteta huomioon oikeastaan ollenkaan. Mutta tärkeällä asialla olemme ja toivon, että menee maahan. Hyvä. Nyt jokainen sai tietää pajassaan sen verran, kun kerkesi, ja mä toivon, että tämä jatko vedetään aika lyhyillä kommenteilla ja kysymyksillä. Joo, kyllä mä ihmettelen, että tällaisia johtopäätöksiä tehdään niin sellaisista mallista, joita missään ei ole kokeiltu, eikä sellaista ole missään edes suunnitteilla, koska niin kuin näiden kaikkien palveluiden laittaminen samaan hallintoon niin ei ole mun mielestä järkevää, ja on turha sanoa, että on niin kuin kaikkien asiantuntijoiden esittämä. Onko sitten niin, että ainoastaan THL ja STM on asiantuntijat, niitä ei löydy Ruotsista, Tanskasta, Norjasta tai jostain muualtakaan. Toinen asia on se, että kyllä mä ihmettelen niin uskoa valtioon. Valtio, jokainen pitäisi nyt tietää, että vähitellen me ruvetaan valtion taloutta voimakkaasti saneeraamaan. Ja kun sitä tehdään, niin silloin niin samalla viivalla on vaikka puolustusvoimat, rajavartiolaitos, mutta myöskin vanhuspalvelut ja kaikki muut. Ja kun ei ole itsenäistä verotusoikeutta eikä voi enää itse päättää, kuinka paljon haluaa panna omien asukkaittensa palveluihin, vaan se on valtiovarainministeriön käsissä, joka on aika ainutlaatuista pohjoismaista. Miten voi? Mä itse ollut VM:ssä töissä. Mä oon nähnyt ja tunnen ne kaverit. En todellakaan luota siihen, että nimenomaan sieltä tulee se oikea mitoitus juuri, että nyt voidaan niin kuin indeksillä nostaa 3 vuoden kuluttua, sitten indeksissä otetaan vain 80-20% leikataan tilanteessa, jossa meidän rahoitusvaje Ruotsiin terveydenhuollossa on 2 miljardia, vanhuspalveluissa on 1 miljardi, tähän ei tule euroakaan lisää rahaa. Me laitetaan yhteyteen myllyyn ja sitten käytetään uudestaan ja 29 todetaan, että Uusimaa ja nämä isot kaupungit ovat joutuneet niin kuin mielemään. Mitä demokratian tulee, niin ajatelkaa vaikka Keravan ja Vantaan hyvinvointialueet, kun siellä on vaalit, joka lopputulema on sama kuin Vantaan valtuusto. Kuka hoitaa Keravan ikäihmisten asioita? Kuka on se edunvalvoja, johon ihminen voi ottaa yhteyttä, kun sen omainen on vaikka vanhainkodissa tai sille halutaan niin kuin vielä. Nämä vie palvelut kauemmaksi ja sen takia tämä demokratia kysymys mun mielestä on hyvin arveluttava. Tässä puhutaan niin kuin julkisen vallan vastuusta, mikä on ihan oikein. Julkisella vallalla täytyy ilman muuta olla tämmöinen vastuu siitä, että kaikissa tilanteissa tämä palveluiden jatkuvuus taataan. Mutta mitä sillä tarkoitetaan sillä julkisella vallalla? Nyt luodaan niin kuin uusi, ei suinkaan niin kuin kuntalakipohjainen niin kuin esimerkiksi Ruotsissa, vaan 1000 sivun uusi tämmöinen hallintoviritelmä, ja sitten pohditaan niin kuin näitä rajapintoja lukemattomasti. Ei tässä integraatiota vähätellä. Mä totean vaan tuosta HUSista nopeasti sen, että kun HUS tilasi Aalto-yliopistolta Teemu Malmin johdolla selvityksen siitä, että miten nämä THL-indikaattorit ja kertoimet, miten ne selvittää HUSin kustannusrakennetta, niin lopputulema oli, että se selvitysaste on 54%. Siis 54%. Ei oteta huomioon näitä laajoja tehtäviä, erityis yliopistosairaalan tutkimusta ja koulutusta ja näin edespäin. Ja kun näillä malleilla mennään, niin kyllä se on ihan selvää, että tämä alue ja Uusimaa tulee tässä maksumiehessä. Nyt mä totean vaan tähän jatkoksi, että kun nämä laskelmat on mennyt eteenpäin, niin esimerkiksi nyt on tuotu uusi syöpävakuutus, jota markkinoidaan kovasti, ei olla niin kuin uudet markkinat. Ja kun tämä alue itse ei voi päättää, vaan VM päättää sitten rahoituspohjasta ja rahaa ei tule lisää, niin en olisi kyllä kovin niin kuin luottavainen siihen, että tulevaisuudessa nämä palvelut tästä paranee. Maassa, jonka sote-kustannukset on pohjoismaiden alhaisimmat, ja just tehtiin tutkimus, jossa todettiin, että tyytyväisyys asteikolla 1-5 on 4. Täytyy tehdä uudistuksia. Sitten on nämä muutoskustannukset, jotka nousee jopa 500 miljoonaa. Kun näkin Lindeen sanoi, että me tarvittaisiin 150 miljoonaa hoitamaan perusterveydenhuolto kuntoon, niin miksi ihmeessä me ei laiteta sitä perusterveydenhuoltoa kuntoon, kun sen sijaan silläkin rahalla ruvetaan
perustamaan uutta hallintoa. 47 miljoonaa menee heti, kun ruvetaan pohtimaan tätä uutta maata ja näin edespäin. Et tässä on niin paljon tämmöistä mielikuvapolitiikkaa mun mielestä, tämmöistä sloganeita, jotka muuttuu helposti, mutta sitten kun niitä vähän raaputtaa, niin niistä paljastuu paljon muuta. Joo, tässä olisi tosi paljon asioita, mitä voisi kommentoida. Minusta on kiinnostavaa ensinnäkin se, että Reijo edustaa niin vahvasti demareissa myös oppositiota, ainakin julkisessa keskustelussa. Vaikuttaa. Olen aina ollut tätä mieltä. Joo, kyllä hyvin siltä. Hallitukseen sitä edellytään. Kyllä, kyllä juuri näin. Ja itse olin hallitusneuvotteluissa, niin siellä sote-neuvotteluryhmässä sihteerinä. Ja sielläkin kun seurasi sitä keskustelua ja me päästiin siellä hyvin helposti yksimieliseen hallitusryhmän kirjauksiin. Ja siitä jo kertoo se, että se työryhmä taisi ensimmäisenä saada niistä neuvotteluryhmistä niin hallitusneuvottelussa paperissa valmiiksi. Ja oli kieltämättä huvittavaa muuten, kun joku toimittaja kirjoitti, että se oli, siinä olisi ollut jotain keskustan pelipaikkaa nimenomaan siltä osin, että saadaan sitten tällä maakunnilla kiristettyä muuta hallitusneuvottelutavoitetta sitten oikeansuuntaiseksi. Mutta eihän ollut lainkaan sellaista kysymys, vaan kerta kaikkiaan sen ryhmän oli hyvin helppo löytää yksimielistä näkemystä ja yhtenäisiä näkemyksiä. Siinähän kirjattiin muuten on silloin maakuntaverosta. Sinällä, että se on hallitusryhmän kirjattu kyllä. Ja kun mä mietin niitä keskusteluja ja silloin myös eduskuntavaaliaikaisia keskusteluja ja edellisiä vaalikausiakin, niin kyllä meillä on ollut yhtenäinen näkemys hyvinkin pitkälti Suomessa siitä, että tarvitaan laajempia hartioita. Että eihän tämä ole mikään yksittäisten puolueiden oma näkemys, vaan kyllä tämä on ollut laajasti jaettu näkemys. Ja mun käsitys on myös se, että hyvin laajasti jaettu näkemys on puolueissa se, että halutaan vahvistaa demokratiaa. Että oikeastaan tuolla oikealla laidalla ainoastaan on kritisoitu sitä, että ihmiset saavat suorilla vaaleilla valita päättäjää. Että tämä on muuten niin kuin keskellä ja vasemmalla ollut hyvinkin yhteisesti jaettu näkemys. Ja tämä mallihan niin kuin hyvin voimakkaasti perustuu näihin kahteen ajatuksiin. No sitten Reijo tuossa puhui siitä, että palvelut karkaa kauas ja otti esimerkiksi Vantaa-Keravan alueen ja että sinne tulisi valittua vaan niin kuin suurin piirtein Vantaan valtuusto päättämään sitten tulevan sote-alueen, hyvinvointialueen palveluista. Maakunnastahan ei oikein Vantaa-Kerava kohdalla voi puhua. Henkilökohtaisesti pitää sanoa omana kantana, että mulle olisi sopinut hyvin se, että Uusimaa olisi yhtä maakuntaa tai niin, että olisi vanha niin kuin Uusimaa ja Itä-Uusimaa kahtena alueena olemassa. Pitää mutta tässä samalla kommentoida myös sitä, että eihän kukaan HUSia jakamassa viiteen alueeseen, vaan HUS säilyy yhtenä. Että tässähän ei HUSia olla jakamassa. Tähän mä oon kommentti. Joo, että HUSia säilyy yhtenä. Tietenkin siellä on nämä 5 aluetta, joissa on omat sairaalansa, mutta ei HUSia olla jakamassa pilkkumassa 5 eri alueen omiksi yksiköiksiin hallinnollisesti, vaan HUS säilyy. HUSissahan itse asiassa ainoana sitten tämä välillinen demokratia, että sinne nämä alueet valitsee omat edustajansa. Mut niin kun, jos mietitään sitä, että joku Luhanka tai Ilomantsi tai Kinnula tai Tyrnävä, joku pieni kunta, niin jatkossa vielä itse järjestää palvelut. Saatikka, niin meillä on aika paljonkin näitä tosi pieniä kuntia, että on alueita, joissa on tosi pieniä kuntia ihan vierimielessäkin. Niin mulle aina tulee mieleen, kun mä tätä mietin, niin Aki Lindénin monesti kertoma esimerkki, että kuinka hän sairaanhoitopiirin johtajana oli kutsuttu pieneen kuntaan. En muista, oliko siellä kunnanhallitus paikalla. Ja häneltä oli kysytty, että miksi heidän erikoissairaanhoidon lasku on niin iso. Niin on sairaanhoitopiirin johtajan aika kova paikka sanoa se, että teillä on yksi sairastunut syöpää, on ollut mokokolari, on ollut joku muu onnettomuus tai tapahtuma tai ihan vaan sairastuminen, vakavaa sairauteen, joka on vaatinut esimerkiksi, no ja otetaan esimerkiksi pari koronapotilasta, jotka on vaatinut pitkän tehohoitojakson. Se tarkoittaa pienen kunnan taloudessa sitä, että siellä on talous kuralla, kerta kaikkiaan kuralla. Ja se tarkoittaa sitä, että siellä on nostettava veroäyriä tai otettava lainaa, tai tehtävä isot säästöt muista palveluista.
Ja en mä kyllä ajattele niin, että siinä kunnallinen itsehallinto kauhean vahvaa on siinä tilanteessa, kun mietitään, että millä tämä lasku katetaan. Ja kyllä mä tässä tilanteessa olen niin kuin sitä mieltä, että se on ehdottomasti, ja niin kuin Reijo totesi, niin pienessä kunnissa tämä sote-uudistus juuri tästä syystä otetaan niin myönteisesti vastaan. Okei, aloitetaan tähän Helsingin erityisratkaisuun ja HUSin hetken kuluttua. Sandra. En ole luottamassa, kun olet saanut luottamassa puheenvuoroa tässä tälle heiluri käyttää, mutta siis... Ei tarvitse ottaa, voit palata. No mä ehkä annan Reijolle nyt kommentteja. Okei, hyvin lyhyesti. Niin. Joo, tämä erikoissairaanhoito tietenkin on niin suomalaisen soten erikoisuus, että pienet kunnat vastaa asioista jo ennen kuin itse voi vaikuttaa. Ja se olisi hoidettavissa ihan muullakin lailla kuin, että meidän täytyy perustaa tämmöinen jättiläismäinen uusi hallinto ja myllätä koko meidän verotusjärjestelmä ja työnnetään niin kuntien asemaa yhteiskunnassa. Se on niin kuin ihan toinen juttu. Voitaisiin ottaa niin kuin 5 erva-aluetta yliopistopohjaisesti ja ottaa siihen vaikka valtionrahoitusta 80% ja 20 kunnilta, koska ne kuitenkin joutuu olemaan yhteistyössä vähän samalla lailla kuin Tanskassa. Ei meidän tarvitse sen takia niin kuin tätä asiaa myllätä. Mä oon itse ollut töissä ja kuntataloudessa ja nähnyt kantokykyluokituksessa muun muassa, että mitä todellakin merkitsee pienelle kunnalle. Joku sairastuu syöpään ja tulee tällaiset isot. Mutta se on kokonaan toinen asia. Sillä ei niin kuin kannata perustella tätä maakunta-asiaa. Se on yksi niistä sloganeista tai vastaavista, joita niin kuin käytetään, että saadaan niin kuin tämmöinen mun mielestä tarpeeton hallintotaso tähän aikaiseksi. Mä sanon, että kyllä Ruotsin, vaikka Tukholman alueen Karolinskan päättäjät, jotka vaaleilla on valittu, niin olisi tyytyväisiä siihen, jos niiden menotaso olisi lähellekään sitä, mitä on HUSin menotaso tällä hetkellä. Meillä on ongelmia työterveyshuollossa, joita ei edes tästä edes käsitä. Sitten on perusterveydenhuolto, vanhuspalvelut, lastensuojelu, päihdehuolto, jotka ovat vaaleilla valittujen kuntien päättäjien käsissä ja niihin ei ole saatu tolkua. Väitetään, että erikoissairaanhoito vie rahat, ei vie. Meidän erikoissairaanhoito on erittäin tehokas. Mitä HUSiin tulee, HUShan perustettiin silloin, kun 2000 yhdistettiin Helsinki ja Uusimaa. Nyt se menee 5 osaan, jossa näille 5 osalle tulee alempitasoinen erikoissairaanhoidon neuvottelu HUSin kanssa, josta ne itse päättävät. Ja mun näkemys on se, että kun näin menetellään, niin kyllä Itä-Uusimaa rupeaa niin kuin itse kehittämään omaa sairaalansa, Raaseporin omaansa. Ja tämä kokonaisuus, joka on ollut HUSin käsissä, niin kyllä se uhkaa vähitellen pirstoutua. Mutta lähtökohtaisesti tämä lainsäädäntö ei sitä tee. Kyllä se tekee jotain. Palataan vielä tähän Helsingin näkökulmaan, mutta yleisellä tasolla koko uudistusta ajatellen, niin olen kyllä taipuvainen siinäkin suhteessa samalle kannalle kuin Reijo, että hirveän paljon nyt perustelut on mielikuvia. Jos sanotaan, että tässä on keskiössä ihmiset ja ihmisten palvelut, ja että niitä tällä uudistuksella parannetaan, niin mä kysyn vaan, että miten niin? Että jos se palvelujen järjestäjä, se joka pitäisi päättää siitä, miten ne lähellä olevat palvelut toteutetaan, on entistä kauempana, niin hän tuntee tai he tuntee entistä heikommin todennäköisesti ne konkreettiset tilanteet ja toisinpäin myöskin. Jo nyt Helsingissä on hyvin vaikea tavallisen ihmisen löytää sitä tahoa, joka vaikkapa kotihoidossa ottaa vastuun niiden hänen vanhempiensa palveluista. Niin miten vaikea tämä tulee olemaan sitten, kun puhutaan niin kuin vielä suuremmista yksiköistä. Niin, ja nythän tämän hallituksen esityksen yksi tämmöinen erikoisuus on se, että vaikka puhutaan näistä integraatiosta ja hoitoketjujen sujuvuuden turvallisesta, niin tähän ei sisälly sitä palvelulupausta, jota esitettiin edellisessä sote-uudistusmallissa. Eli ei sillä yksittäisellä ihmisellä ole sellaista paperia tai tietoa tietokoneessa, jonka perusteella hän konkreettisesti tietäisi,
ja voisi vaatia niiden hoitoketjujen toimintaa. Minulla on sellainen käsitys, että Helsinkiä kannattaisi tutkia paljon enemmän. Kalasatamassa on hyviä puolia tietysti, kun voidaan tarjota tiettyä teknologiaa ja muuta. Kalasatama on myöskin erittäin vieraannuttava ja vieraantunut palvelujen tuottamisen ja tarjoamisen tapa suhteessa siihen tavalliseen ihmiseen. Eli tästä sitten tämä demokratia-asia, niin kuin, se on totta, että varsinkin nyt kun tämä yksityistämislinja tästä esityksestä on vedetty pois semmoisena, kun Sipilän hallitus sitä ajoi, niin tässä pääsee asukkaat valitsemaan sen maakuntaan valtuustoon. Mutta jos sitten ajatellaan sitä niin kuin reaalista vaikuttamista, niin esimerkiksi tässä esityksessä ei ole minkäänlaisia säädöksiä, jotka turvaisivat sen, että riittävän ison maakuntahallituksen valinnalla, riittävän isojen lautakuntien jäsenmäärän valinnalla turvattaisiin se, että sillä ei ole pelkästään ison keskuskaupungin tai muutaman ison kaupungin edustajat ja 3-4 suurimman poliittisen ryhmän edustajat. Sillähän jätetään täysin tämän maakuntavaltuuston enemmistöstä kiinni, että haluaa se ottaa huomioon pienempiä kuntia ja pienempiä ryhmiä. Ja tämä lähidemokratia niin kuin jää tavallaan niin kuin vielä kauemmas kuin mitä se on nyt kunnissa, jossa isoissa kaupungissa siihen olisi jo tarvetta. Mä johdattelen nyt samalla lopuksi tähän Helsinkiin kohti sillä tavalla, että Helsingin kohdalla tässä tuli jo esille, että yksi tämän ehdotuksen ongelma on se, että rahamäärä verrattuna siihen, mitä nykyisellä kehityksellä, nykyisellä sääntöllä Helsinkiin ja suureen osaan Uuttamaata tulisi, niin on pienempi tämän uudistuksen jälkeen. Ja mä en vastusta sitä, että Pohjois-Karjalaan tai muualla palvelutarpeita niin saadaan lisää resursseja. Mutta tämä kokonaispotti on yksinkertaisesti liian pieni. Sitä pitäisi nostaa niin, ettei tämmöisillä alueilla, kuten Helsinki, niin rahoitus suhteessa palvelutarpeisiin niin kiristyy. Ja sitten toinen erikoisuus on siis se, että meillä eletään niin kuin montaa todellisuutta. Tämä lain valmistelun todellisuus, jossa on tiettyjä tavoitteita, ja sitten on tämä helsinkiläinen todellisuus. Ja mä en näe tässä lakiesityksessä mitään jarrua sille, mitä Helsingissä on nyt viime aikoina tapahtunut ja tapahtumassa, kun täällä sote-toimiala esittää, että yli puolet lähiterveysasemista lopetetaan ja keskitetään tällaisiin kuuteen jättikeskukseen, samantien neuvoloita, perheneuvoloita, sosiaaliasemia keskitetään. Eli tämän niin kuin, tavallaan lähipalveluajattelun puuttuminen tästä lakiesityksestä on mun mielestä vakava ongelma ja siitä tämä Helsinki on yksi esimerkki. Mennään pikakierros, Sandra aloittaa, ole hyvä. Kiitos. Tässä piuhoitettani pitkään aika montakin pointtia tuosta aikaisemmastakin keskustelusta liittyen just siihen, että Helsinki on toisaalta aika hyvä sellainen, että me voidaan verrata, että mitä se olisi tarkoittaa sitten maakunnassa. Jos ajatellaan, niin kuin meillä on tiettyjä alueita, joissa meillä ei ole vaikka valtuutettuja valtuustossa, no kuuluuko sitten niitä alueiden ääni, siellä on oikeasti demokratiaongelmia, joihin sitten vaan niin kuin ihmiset aktivoitumalla voi vaikuttaa, kun he sitten seuraavalla kerralla valitsee taas toiset päättämään asioista ja näin pois. Näinhän se demokratia toimii. Mutta myös sitten tässä, kun oli tätä Kalasatama-vertausta, että Kalasatama olisi vähän niin kuin tämä sote-uudistus pienoiskossa, niin siis Kalasataman ongelma jo on siis se saapuviongelma, ja just oli siitä lehdessäkin juttu, että se on niin kuin vähiten pidetty terveysasema.
Ja se johtuu monesta muusta asiasta kuin nyt tästä, mitä tämä integraatio sinänsä haluaisi meille tarjota. Se johtuu siitä huonosta johtamisesta, että siellä ammattilaiset eivät pysty tekemään työtänsä silleen, johtaen sitä itse ja siellä on hirveän kova vaihtuvuus, lääkäripula. Eihän kukaan tykkää mennä sellaiselle terveysasemalle, jos ei saa sieltä lääkäripalveluita esimerkiksi. Ja tässä se pointti just onkin, että siis suuri ei olekaan mikään tai siihen, että henkilöstöön saadaan jo homma pelaa. Niin, se ei välttämättä ole, mutta kun sitten se mittakaava, minkälaisia meidän pienimmätkin terveysasemat on, niin aivan valtavia verrattuna sitten niiden pikkukuntien terveys, niiden ainoisiin terveysasemiin. Ainoiseen lääkäriin. Niin, just niin. No, siellä puhutaan niin sellaisista, että siellä on ne 1-2 lääkäriä ja pari sairaanhoitajaa ja siinä se paljon. Että niin kuin hahmottaa sitä koko luokkaeroa myös. Että eihän Helsinki tulee tässä uudistuksenkin jälkeen olemaan, vaikka se pysyy silti kaupunkina, joka on tämä hyvinvointialue, niin tulee olemaan suurin toimija. Että eihän ne, niin kuin, ei ne muilla alueilla tule olemaan näin massiivisia. Ja tässä nämä ongelmat, että tietääkö mistä sen oman äidin kotipalvelun saa, niin totta kai tällaiset asiat pitää olla kunnossa. Ja Helsingissä ongelmana se, että meillä on ollut kurjistava talouspolitiikka. 2 valtuustokautta jo, jolla on niin leikattu systemaattisesti sosiaali- ja terveyspalveluista. Totta kai se alkaa näkymään pikkuhiljaa saatavuudessa, tarkoitettavuudessa, palvelulaadussa ja näin poispäin. Tällaista asiaa pystytään poliittisesti laittamaan kuntoon, jos halutaan resurssoida. Ja sitten näihin moniin, mitä te toitte, niin se verotusoikeushan tuo ratkaisun sitten näihin. Ja vielä se, että mikään ei estä Helsinkiä, joka on siis sekä kunta että hyvinvointialue, laittamaan lisää vauhtia näihin palveluihin, mitä meillä on. Me ollaan pääkaupunki, me ollaan monella tavalla erityinen paikka, me houkutellaan sellaista porukkaa tänne asumatta, jotka tarvii enemmän palveluita. Meillä on niin kuin sillä lailla monenlaista sellaista syytä, miksi meidän täytyykin tässä alkuvaiheessa laittaa omia rahoja siihen, ennen kuin saadaan se verotusoikeus. Mutta vasemmistossa ollaan sitä mieltä, että tätä sote-uudistusta ei tule ilman verotusoikeutta, ja niinhän se kuuluu meille. Ettei käy niin, kuin tässä ei ole sanoa tästä ongelmasta, että joku jossain valtiovarainministeriössä määrää ne budjetit. Joo, ensinnäkin tähän Helsinkihan on nyt aika huono esimerkki ylipäätään, kun puhutaan tästä sote-uudistuksen tulevasta tilanteesta, koska meillähän rakenne säilyy samanlaisena kuin tällä hetkellä on. Sikäli meillä se muutos on niin pieni, mitä se monessa muussa paikassa tulee olemaan, mutta että sitten muulla Uudellamaalla niin se on jo isompi. Ja sitten tuolla maakunnissa monessa, tosin osa maakunnista, niin kuin aikaisemmin totesin, toimii jo nyt siinä rakenteessa sote-tieteen, mitä se tuleva maakuntahallinto tulee olemaan esotea ja muuta. Muutamia kaivomallia, joka on jo pitkään toiminnassa. Mut jos mennään nyt sitten ihan tähän Helsingin tilanteeseen ja sitten myös tähän rahoitukseen, niin olen täsmälleen samaa mieltä Yrjön kanssa. Ja täsmälleen samaa mieltä Reijon kanssa siitä, että meillähän on siis tehty sosiaali- ja terveyspalvelut kaiken kaikkiaan niin kustannustehokkaasti niin verrattuna moneen muun maahan. Meillä on myös palkat sote-työntekijöillä niin matalemmat kuin monessa muussa maassa. Ja meillä pystytään tuottamaan laadukasta palvelua paljon edullisemmin kuin monessa muussa paikassa. Se perustuu myös osittain siihen, että meillä on hyvin koulutetut ammattilaiset, jotka tekevät sitä palvelua, mutta meillä on myös hyvin tehokkaasti järjestetty monet palvelut. Mutta sehän ei ole pelkästään rakennekysymys. Et se on niin kuin monesta asiasta kiinni. Et meillä saattaa olla esimerkiksi 2 osastoa tai 2 sairaalaa. Me tiedetään esimerkiksi Malmin tutkimuksistakin justiin, missä hän on vertailu eri sairaaloiden tuottamia palveluita. Hoitopäiviä on laskettu, kustannuksia on laskettu ja katsottu. Niin tuotetaan hyvin erilaisilla euroilla, hyvin erilaista laatua ja erilaisia tuloksia. Ja siihenhän ei rakenne pelkästään vaikutus. Mutta meillä on kautta aikojen keskusteltu siitä, että näitä hyviä käytäntöjä pitäisi pystyä levittämään. Me tiedetään tämä keskustelu. On puhuttu Imatra-mallista ja on puhuttu vaikka mistä. Mutta silti ne mallit ei ole levinnyt riittävän tehokkaalla tavalla. Ja kyllä mä näen niin, että monessa paikassa, nyt ei puhuta Helsingistä, mutta tuolla maakunnissa, niin se, että on yksi rakenne, niin se mahdollistaa paremmin niiden hyvien käytäntöjen levinnyt. Mutta sitten Helsingissä niin meidän on tosi tärkeää puolustaa sitä. Ja mä oon hirveän iloinen, että kun Hesari kysyi nyt valtuustoryhmien puheenjohtajilta tästä, että pitäisikö keskittää palveluja yhä enemmän näihin suuriin sote-keskuksiin. Me on puolustettu aina lähipalveluita keskustassa. Mä tiedän, että Yrjö on puolustanut aina lähipalveluita, mutta mä olin hirveän ilostunut siitä,
että kaikkien valtuustoryhmien puheenjohtajat, vasemmisto on puolustanut kansana aina lähipalveluita, mutta kaikki puolustivat siinä nyt lähipalveluita. Mutta mä odotan, että tämä ei jää vaalipuheeksi, vaan myös tulevalla vaalikaudella, niin niitä lähipalveluja oikeasti puolustetaan. On niitä ihmisiä, kelle, jos on moniongelmainen ihminen ja laajasti erilaista sote-palvelun tarvetta, niin heille voi olla, että se keskitetty palvelukeskus on niin todella hyvä jossain. Mutta se, että ollaan yhden katon alla, se ei saa olla siitä kiinni, että ne ammattilaisten väliset yhteistyörakenteet toimii. Niitä pitää toimia silloinkin, kun toimitaan eri kiinteistöissä. Kiitos. Hei. Joo, te sulla on varmaan niin samaa mieltä, että tuota, lähipalvelut on tärkeitä ja Helsinkin voi itse ratkoa niin kuin omat asiansa myöskin jatkossa, mikä on niin kuin poikkeuksellista. Kyllä mä kannatan sitä, että on niin kuin laaja-alainen osaava tiimi, sulla on niin kuin moniongelmaista ihmisistä ja sitä kautta niin kuin nämä tuota osaamiskeskukset, niin niillä on kyllä tulevaisuutta, mutta sitten niillä pitää olla tämmöisiä satelliitteja, terveysasemia lähellä, joihin erityisesti niin niin kuin ikäihmiset ja vastaavat silloin, kun ei ole kysymys niin kuin mistään vakavammasta, on nuha ja kaikkea tällaista, pitää päästä nopeasti hoitoon. Ja sitten kun mennään eteenpäin, sitten mennään osaamiskeskukseen ja sieltä sitten eteenpäin ohjataan. Tästä HUSista olisi voinut enemmänkin keskustella, mutta hetettäköön se nyt. Mä en ole oikein vakuuttunut siitä, että me tarvitaan tämmöinen valtava mylläkkä sen takia, että niin kuin todettiin, että meillä on tehokkaasti hoidettu, meidän tyytyväisyys kansalaisten parissa on päinvastoin kasvussa kuin laskussa. Sitten me pannaan valtavat rahat tämmöiseen uuden hallinnon, joka vie Helsingiltä rahat. Helsingille jää 5% jolloin ne täytyy veroprosenttia, jolloin ne täytyy hoitaa myös elinvoimaa, investointeja ja muuta kehittämistä. Mä oon asunut Tukholmassa maksoin 18% kuntaveroa ja 10% tänne silloiselle maakäräjille, joka oli terveydenhuollo. Ja hyvin meni. Ruotsissa keskimääräinen kuntaveroaste on muuten 32%. Helsingille se tulisi olemaan 5% tämän uudistuksen jälkeen ja valtion riippuvuus pääkaupungissa kasvaa voimakkaasti. Kuka uskoo siihen, että valtion niin kuin, hyvän tahdon varaa voidaan heittää jopa lastensuojelu, päihdepalvelut, vanhuspalvelut ja näin edespäin, vaan sen takia, että päästään niin kuin saman katon alle kuoraan. En usko siihen. Lähipalvelut pitää olla lähellä ihmistä, kuntien vastuulla ja erikoispalvelut keskittää ja antaa alueelle taloudellinen itsemääräämisvalta, myös verotusoikeuden ja muun talouden riippumattomuuden osalta. Sillä lailla mennään eteenpäin pohjoismaissa mallissa, ei tällaisessa, että luotetaan siihen, mitä STM ja VM:n virkamiehet meillä antaa. Mutta me voitaisiin jatkaa tätä keskustelua muuten pitkäänkin, mutta näiden korona-aikoina on tiettyjä sääntöjä, jotka eräs koskee ravintoloita, eli meidän pitää lopettaa tämä, mikä on tämä varsinaisessa liikessä vielä auki. Varmaan tulevissa keskusteluissa voidaan palata Helsinkiin tarkemmin. Ja tässä ei nyt ole tarkoituskaan julistaa mitään lopputulosta tälle illan keskustelulle. Itse haluaisin kuitenkin sen verran sanoa, että vaikka rakenteet ei ratkaise kaikkea, niin meillä on vaikka kuinka paljon kokemusta niin sote-alalta kuin muualtakin, että rakenteet vaikuttaa erittäin paljon. Sosiaali- ja terveydenhuollon yhdistämisessä esimerkiksi Helsingissä on selvästi käynyt niin, että sosiaalipuoli on jäänyt jalkoihin. Ja se on ollut rakenteisiin liittyvä ratkaisu, jota ei osattu aikoinaan tehdä, niin että sosiaalipuoli ei ole siellä lapsipuolen asemaa. Tai se, että meillä puuttuu lähipalvelun periaatteet niin kuin lakiin kirjattuna normina, velvoitteena tällä alueella, niin se vaikuttaa siihen, miten nämä rakenteet toimii. Tai että me luodaan sellainen päätöksentekojärjestelmä, jossa on niin kuin mahdollisuus isoilla kaupungeilla ja isoilla poliittisilla ryhmillä käyttää enemmistöä valtaa, niin kyllä se vaikuttaa sitten siihen, miten se rakenne toimii. Eli tällä nyt vähän niin kuin heitän pallon vielä
myöhempiin keskusteluihin harkittavaksi ja muuttaa samalla puheenvuoro Marjolle. Ole hyvä. Kiitoksia asiantuntevasta ja mielenkiintoisesta keskustelusta Sandra Hagman, Terhi Pelto, Korpireijon puolelta ja Yrjö Hakanen. Kiitos myöskin Lähiradiolle yhteistyöstä tässä erikoiskeväänä ja erityiskiitos ravintola Oivalle, josta joudumme poistumaan tässä välittömästi. Maanantai-klubi kuitenkin kannustaa kaikkia katsojia ja kuuntelijoita vierailemaan esimerkiksi täällä legendaarisessa ravintola Oivassa silloin, kun on sopiva hetki, ja myöskin äänestämään kuntavaaleissa. Maanantai-klubi palaa taas syksyllä ja näiltä osin oikein hyvää kesää. Kiitos.